Täällä ollaan alihankintamessuilla Tampereella edustaa Sofetec Oy:tä tällaiselle Kotka-Hamina kehittämisyhtiö Kursarin yhteisosastolla muiden paikallisten yritysten kanssa. Niin ihan mielenkiintoinen konsepti tällainen ja on muutamia asiakkaat käynyt täällä vanhojakin ja sitten paljon toimittajia käynyt heidän kanssaan jutellut. Kyllä tässä on odotukset kuitenkin, että saisi niitä uusia kontakteja ja näin päin pois. Sofetec Oy Kotkasta perheyritys, vanhemmat perustanut vuonna 1989 ja elektroniikan alihankintatöitä tehdään. Meillä on tuotekehitystä ja oma tehdas Kotkassa, että pystytään ihan alusta asti auttaa asiakasta. Ja pääasiassa meillä on kiinteistöautomaatio on asiakkaita, se on iso teollisuuden ala ja sitten LED-valaistukseen, siellä on myös asiakkuuksia hyvin. Siinä on kaksi oikeastaan pääteollisuuden alaa, että missä meidän asiakkaat on. Sitten tosiaan meillä on Viron puolella on iso partnerverkosto, että sieltä saadaan lisäkäsi ihan tuotantoa, suunnittelu, softa, hardware, ihan mihin tahansa ja ihan muottei, injection moldingia ja ihan kaikkea, muoviosia ja mekaniikkaa, suunnittelu hoituu myös Viron yhteistyökumppaneiden avustukselle, että siinä mielessä on laaja, mitä voidaan auttaa asiakasta.